Hyvää iltapäivää kaikille. Mä oon tosiaan Kari Lintikkonen, Annen ja Laurin kollega. Ja ihan tähän alkuun, niin meillä on 4 opastajaa tänään ja siihen on syynsä. Nämä kielimallit tällä hetkellä kehittyy niin nopeasti ja niin laaja-alaisesti, että yksi ihminen ei millään pysy perässä kaikessa, eikä ehdi kokeilla eikä harjoitella, saati lukea uusia. Ja on havaittu tässä kohta parin vuoden aikana, että selkeästi paras tapa on niin jakaa omia kokemuksia ja katsoa tuotoksia. Ja suosittelen lämpimästi tätä lähestymistapaa, joka työpaikalla kollegojen kanssa tai sitten verkostossa ja tämän koulutuksen aikana, niin tuolla Housepacessa erityisesti. Et se on osoittautunut nyt kaikenlainen vertaistuki ja jakaminen niin selkeästi kätevämmäksi tavaksi selättää näitä kielimalleja. Mä käyn tässä johdannonomaisesti alkuun läpi tämmöisen suositun meemikokoelman ajalta ennen meemejä internetistä, niin yksinkertainen tehtävä ihmisaivoille, että montako chihuahua ja muffinsia kuvassa on. Ja siinä menee semmoinen 20-30 sekuntia, niin selviää, että niitä on molempia yli 10. Siellä on alareunassa sitten pieni koukku, että niitä on useita samassa kuvassa. Mutta sitten kun me siirrytään vähän laajempaan aineistoon, että meillä on vaikka 100 muffinsia koirakuvaa ja seassa on muita rotuja ja muita leivoksia, niin tässä menee helposti jo 10 minuuttia isollakin porukalla, että saadaan eksakti vastaus. Ja jos meillä olisi miljardikuvaa, niin se alkaisi olla ihmiselle kognitiivisesti jo mahdotonta hahmottaa. Ja kielimallit ja ylipäänsä tekoäly sellaisena, niin mitä enemmän sillä on tätä niin sanottua koulutusaineistoa tai materiaalia, niin sitä tarkempia ja parempia vastauksia ja havaintoja se tekee. Vastaavasti ihmisillä menee aivot solmuun jo kohtuullisen pienessäkin informaatiomäärässä verrattuna tekoälyyn. Ja vastaavasti sitten ihmiset on niin todella eteviä ja nopeita luomaan asiayhteyksiä ja tulkitsemaan monimerkityksellisyyksiä asioista ja kytkemään niitä toisiinsa. Ja tavallaan tämä on hyvin luontainen tämä uusien kielimallien ja ihmisen välinen yhteistyökuvio sellaisenaan. Eli molempien ominaisuudet tavallaan tukee toisiaan ja sitä yhteistyötä. Ja mä käyn tässä läpi lyhyesti näiden uusien kielimallien niin toimintaperiaatteen ihan sen vuoksi, että ymmärtäisitte sen lopputuloksen, että miksi kielimallit vastaavat sillä tavalla, kun ne vastaavat teille, ja miten sitä pystyy muokkaamaan sitä toivottua vastausta jo etukäteen, ja kuten julkisuudessa on paljon ollut, niin miksi ne puhuu täyttä puppua toisenaan. Ne ei varsinaisesti puhu totta eikä valehtele, ne ei ymmärrä yhtään siitä, mitään siitä, mitä ne vastaa, mutta mä selitän tässä johdannoksi pikaisesti, niin tässä on 4 vaihetta tässä tekoälyn käyttöönotossa, että me saadaan syötettyä sille jonkinnäköinen toive ja sitten, että se vastaisi tolkullisesti. Ja ihan ensimmäinen on se, että niin nämä tekoälyfirmat niin yleensä kerää aivan valtavan aineiston internetistä lupaa kysymättä automatisoidusti erilaisilla robottikaivureilla ja niillä ei ole siinä hirveästi filttereitä, koska sitä aineistoa tarvitaan ihan tolkuton määrä, vaan että kaikkea mahdollista saattaa olla monia tuhansia kirjallisuuden klassikoita, sanomalehtien arkistoja vuosikymmeniltä, jos niitä ei ole suojattu erikseen, sosiaalisen median keskusteluja miljardeja, analyyttisia filosofisia blogeja, vihapuhetta ja rasismia, kaikkia iloisesti sekaisin, että sitä informaatiota verrattuna siihen, mitä me on totuttu, esimerkiksi tietokirjat, oppimateriaalit ja Wikipedia, niin ei mitenkään lajitella tai suoritella. Se tulee kakkosvaiheessa. Ja kakkosvaiheessa tekoälyä, tätä kielimallia koulutetaan. Se tarkoittaa sitä, että siellä on iso joukko ihmisiä, jotka esittää ja tehdään erikseen sitä varten tekoälyä, niin näitä syötteitä ja kysymyksiä tekoälylle. Ja aina kun se vastaa lainausmerkeissä oikein, niin se saa papukan ja merkin. Ja sitten kun se vastaa väärin, niin sille kerrotaan, että hylkää tämä vastaus ja yritä uudestaan. Se on useamman kuukauden prosessi.
ja kustannuksiltaan erittäin kallis, mikä tarkoittaa sitä, että tekoälyfirmoissa mielellään sitten vähän oikaistaan siinä koulutuksessa. Kolmantessa vaiheessa ihminen sitten antaa syötteen, eli promptin, niin tekoälylle sitä voidaan ajatella vähän niin kuin juttelisi kirjastonhoitajan kanssa sitä tilannetta, että kirjastonhoitaja ei itse ole tietenkään kyennyt lukea kaikkia kirjaston kirjoja, mutta siellä on esimerkiksi UDK-luokitus ja muita indeksointimekanismeja, jonka avulla kirjastonhoitaja pystyy sitten suosittelemaan, että tuon tyyppiset kirjat on sitten kohdassa 137.3.2. Kohtuullisen eksaktisti. Yleensä tulee asiakasta tyydyttävä vastaus. Tekoäly itsessään, niin sitä voi verrata vaikka huippukokkiin, jolla on päässään ja kirjoissa tuhansia reseptejä ja sitten omia salaisia reseptejä, joita muut ei tiedä. Ja viime kädessä niin tekoäly tai laaja kielimalli ei ymmärrä sellaisenaan yhtään mitään siitä, mitä sille kirjoitetaan, eikä myöskään vastauksista. Ja kielimalli, sillä ei nimensä puolesta ole mitään tekemistä kielen kanssa, vaan ihmiskieli, sanat ja merkit ja lauseet niin muodostetaan numeriseksi niin dataksi, josta kielimalli laskee sitten todennäköisyyksiä perustuen siihen omaan aineistonsa, millä se on koulutettu, että mitkä sanat todennäköisesti voisi tulla seuraavaksi ja vastaa siltä pohjalta. Ja automaattinen tekstinsyöttö on kännyköissä ollut ties kuinka pitkään, nykyään vakiona ihan Google-hakukoneessa ja nettiselaimessakin, että kun siihen alkaa kirjoittaa jotain, niin sitten Google tai nettiselain näyttää niitä seuraavia mahdollisia kirjaimia ja sanoja, eli se yrittää ennakoida todennäköisyyksiin perustuen, mitä käyttäjä oletettavasti haluaa. Ja kielimalli toimii samalla logiikalla, eli kun te annatte sen syötteen, niin kielimalli yrittää siihen muodostaa sitten todennäköisimmän vastauksen. Ja korostan, että perustuen siihen aineistoon, eli me voidaan periaatteessa rakentaa omiakin kielimalleja sillä tavalla, että annetaan tietty aineisto, vaikkapa nyt LOPS esimerkiksi kokonaisuudessaan kielimallille, ja sen pohjalta me voidaan sitten alkaa tehdä kysymyksiä, ja se vastaa niihin erittäin hyvin sitten, koska se yksinkertaisesti katsoo sitä LOPS-aineistoa. Ja mä en ole ohjelmoja, enkä mene hirveästi tekniikkaan, mutta että tämä kielimallin peruslogiikka on hyvä ymmärtää. Siellä on iso joukko algoritmeja, eli digitaalisessa muodossa olevia ohjeita, vähän niin kuin ruokareseptit, että miten jokin asia tehdään. Ja nämä algoritmit sitten työskentelee yhteistyössä ja pilkkoo ja palastelee sen käyttäjän syötteen. Ja siinä on kymmeniä eri osavaiheita, jotta se saadaan sitten se vastaus. Mutta se muistuttaa enemmän niin kuin tietokoneohjelman toimintaa, se kielimallin toiminta, kuin niin millä tavalla ihminen esimerkiksi päättelisi, että mikä sana tulee seuraavaksi. Ja näissä on sitten niin tekoälyjä kymmenittäin erilaisia algoritmeja, on hurja eri määrä, löytyy esimerkiksi robottiauto, jonka pitää tunnistaa liikkuvia ja staattisia kohteita liikennemerkistä juokseviin koiriin. Sitten meillä saattaa olla jätteenlajittelurobotti, joka perustuu koneen näköön puhtaasti ja asioiden muotoihin ja lajittelee ne oikein. Ja nämä laajat kielimallit, niin niitä kutsutaan yleisesti generatiiviseksi tekoälyksi. Ne sisältää muun muassa tekstin, kuvien, äänen, musiikin, laulun ja videon ja kolmiulotteisten objektien generointia. Puhutaan myös luovista tekoälyistä, mutta generointisanalle ei ole oikein hyvää suomennosta, että se tavallaan luo tyhjästä ne vastaukset ja tuotokset, mutta viime kädessä se ei luo mitään uutta, vaan se yhdistelee sieltä koulutusaineistostaan todennäköisyyksiä. Ja joissain kielimalleissa niin on, erityisesti tekstigeneraattoreissa, niin sieltä tulee useita erilaisia vaihtoehtoisia vastauksia ja käyttäjä saa sitten itse päättää, mikä on omasta mielestä NS paras. Kuvageneraattoreissa tulee esimerkiksi 4 kuvaa kerralla ja niistä voi sitten itse valita, että mitä kuvaa lähtee jatkokehittelemään. Ja
Näiden laajojen kielimallien ongelma on se, mitä esimerkiksi moni opiskelija ei vielä alkuunkaan ymmärrä, että tätä puppua syntyy tai mahdollista puppuvastauksia niin kuin joka käänteessä. Eli se aineisto, mitä kerätään internetistä, se ei ole keskimäärin kovin laadukasta, koska sitä tarvitaan niin paljon. Että kaikkien uusimpien kielimallien suhteen on arvioitu, että jos 75% internetin sisällöstä olisi koluttu, eli tällä menolla nämä kielimallit ei voi kehittyä kovin pitkään, kun internetistä loppuu aineisto kesken. Mun mielestä se on aika hämmentävää sellaisenaan, ja siihen on kehitetty uusia tapoja. Ja sitten tämä koulutusvaihe, niin se on aika kriittinen, että jos siellä on kouluttajina, niin kuin näissä tekoälyfirmoissa usein on, pääasiassa keski-ikäisiä koulutettuja valkoisia miehiä, niin sen kielimallin arvomaailma saattaa sitten niin sanotusti vinoutua tai jopa biasoitua, että se vastailee sitten niin kuin tietyllä logiikalla, että me voitaisiin esimerkiksi kouluttaa jotain poliittista ideologiaa tai maailmankatsomusta edustava tekoäly, ja se vastaisi sitten tasaisesti sillä arvomaailmalla ja logiikalla, ei niin sanotusti neutraalisti. Kolmas vaiheessa sitten, niin ihmisillä on tullut julkisuuden myötä aika utopistisiakin kuvitelmia, journalistit mukaan lukien, että mitä kaikkea nämä tämänhetkiset kielimallit voisi tehdä, jonka seurauksena sille syötettävät asiat niin ei ole välttämättä kovin järkeviä, niin kuin esimerkiksi en suosittele syöttämään omia terveystietoja ja kysymään, että niin onko mulla haima nyt pamahtanut, saati sitten syöttämään pankkitilin saldoa, että mihin osakkeisiin mä nyt sijoittaisin nämä rahani, mutta tämmöistä tapahtuu valitettavan paljon. Ja neljäntenä sitten tämä kertaan vielä, että se perustuu yksinkertaisesti tilastollisen laskentamalliin, että sillä ei ole mitään tekemistä kielen kanssa, mutta kun sitä puhuttua kieltä, muun muassa somekeskustelut, on niin paljon siellä aineistossa, niin se pystyy jäljittelemään esimerkiksi vaikkapa melkein minkä tahansa niin ammatin edustajaa ja puhumaan vähän niin kuin sillä tyylillä ja ammattitermeillä ja niin edelleen. Ja tässä on nyt tiivistettynä toi äskeinen, voitte katsoa dioista myöhemmin tarkemmin. Eli niin siellä on paljon puutteita tässä vaiheessa, ne ei ole mitenkään täydellisiä, mutta jos niitä käyttää esimerkiksi ideointiin, suunnitteluun ja asioiden pallotteluun, niin sille ei tavallaan ole niin väliä, että vastaako se faktaa tai ei. Ja nyt sitten sekä toi Microsoft Copilot että ChatGPT:n ilmaisversio, joihin tutustutaan kohta, niin molemmissa on erikseen tämmöinen reaaliaikainen internethaku, jolloin tulokset on ihan yhtä luotettavia kuin tekisitte haun Googlella tai Microsoft Bingillä esimerkiksi. Eli voidaan esimerkiksi tehdä sillä tavalla, että haetaan jo halutusta asiasta se aineisto ensin internetistä ja sitten aletaan pallottelemaan sen kanssa, mutta mä itse käytän hyvin harvoin niin mihinkään faktaan liittyvää näitä kielimalleja, että mä syötän sitten omat aineistot, esimerkiksi jonkun raportin tai akateemisen paperin ja alan sitten sen kanssa sitten pallotella. Ja tässä on tämmöinen lyhyt lista, mä käyn tämän hyvin nopeasti läpi, niin että mitä kielimalli ei ole. Että se ei ole perinteisessä mielessä, jos ajatellaan vaikka tieteiskirjallisuutta ja visioita 70 vuotta sitten, niin se ei ole vieläkään tekoäly sellaisenaan, ja oikeastaan jos pääsisi koko käsitteestä eroon, niin olisi paljon helpompi. Ja niinpä tässä onkin viimeisen 5 vuoden aikana yleistynyt muun muassa opetusalalla, mutta myös monilla muilla toimialoilla ajatus siitä, että nämä laajat kielimallit, niin ne on oikeastaan tukiälyjä, eli intelligence augmentation, tavallaan älykkyyden laajennus, jossa sen tavoitekin on ei vallata planeettaa, vaan avustaa ihmistä niissä asioissa, missä se on hyvä liittyen chihuahuoihin ja muffinseihin. Eli niillä pystyy generoimaan erilaisia vaihtoehtoja ihan älyttömän nopeasti. 50 ihan niin monta kuin haluaa. Ei tarvitse kuin pari lausetta, että ajattelin tehdä tämmöisen opintojakson tai ajattelin tehdä tämmöiselle opintojaksolle tämän tyyppisiä harjoitteita. Keksi 5 tai 10 kappaletta niitä, niin se kestää. Ja
Sitten erilaisissa valinnoissa ja päätöksenteossa niin todella hyvä sparraaja ja pallottelija. Ja kielimallien käyttö muistuttaa hyvin pitkälle sitä, kun juttelisi kollegan kanssa kahvipöydässä tai etänä pitäisi taukoa, semmoista yleisrupattelua ja yhteisideointia. Et päätöksenteossa ei kannata luottaa ikinä kielimallin näkemykseen sellaisena, mutta se antaa hyvin usein erittäin hyvän ja monipuolisen niin sanonnun second opinionin, eli toisen näkökulman asioihin tai vaikka 50 eri näkökulmaa. Et päätöksenteossa vastuu on toki ihmiselle ja mitä valintoja sitten lopulta tehdään, mutta siinä valmistelussa ja asian jalostamisessa kohti päätöstä, niin se on todella mato. Ja kaikenlaisessa suunnittelussa aikataulut, hankehakemuksen rakenne, opiskelijan opintojen aikataulutus seuraavalle kuukaudelle, missä järjestyksessä kannattaisi opiskella, mitä priorisoida, tämän tyyppisissä jutuissa. Ja itse mä käytän todella paljon omassa työssäni, en ole koulutukseltani opettaja ja olen lähinnä apuopettajana joillain erityisopintojaksoilla, niin laajojen asiakokonaisuuksien jäsentelyssä ja hahmottamisessa, että jos mulla on esimerkiksi ollut vedettävänä 2 tunnin työpaja, 30 osallistujaa ja on saanut joko nauhoittaa keskustelut tai sitten niin kerään liimalaput talteen ja syötän ne niin tietokoneelle ja digitoin ne ja anonymisoin, niin aikaisemmin mulla on mennyt 4 tunnista 2 päivää tämmöisessä perustyöpajan kommenttien luokittelussa ja lajittelussa, niin nykyään mä saan sitten 5 minuutissa niin ChatGPT:ltä semmoisen perusluokittelun ja lajittelun, että mihin 300 liimalappua, niin miten ne voisi eri tavoin ryhmitellä. Ja sen jälkeen mä pääsen suoraan siihen analyysivaiheeseen niin kuin useampia päiviä nopeammin kuin perinteisesti. Tai sitten esimerkiksi monimutkaiset koulutuskokonaisuudet, niiden aikataulutus, ihmisten aikataulujen sumpliminen ja niin edelleen, että löytyy se pienin yhteinen nimittäjä, että mitkä ajat sopisi esimerkiksi kaikille ja mitä asioita milläkin koulutuskerralla olisi hyvä sitten tehdä suhteessa kouluttajien ja koulutettavien aikatauluihin. Ja nyt mä päästäisin sitten Miikan, ja jos tulee jotain mun alustuksesta mieleen kysymyksiä tai kommentteja, niin laittakaa chattiin ja ole hyvä, Miika.